Fleury meinaavat törmätä toisiinsa, sitten haetaan takasiniseltä Jari Sailiota ja paidasta olkapäästä otetaan kiinni. Ja katsotaanpa nyt ratkaisu, se on rankkari. Rangaistuslaukaus, jota pääsee tästä Jari Sailio sitten yrittämään. Jari Sailio pääsee nyt yrittämään rankkarista tämän kauden ensimmäistä maaliaan. Paikkoja on Sailiolla ollut, mutta vielä nolla maalisarakkeessa. 6 syöttöpistettä. Liigan tämän hetken jäähytilaston ykkönen. Pystyykö nyt ohittamaan Kaapo Kähkösen? Sailio tulee ja vie sitten ylärimaan lopulta. Hyvän näköinen on kyllä Jari Sailion yritys ja vie siinä Kaapo Kähkösen.